Aika hieno paikka. Jylhät kalliot, vanhoja kelopuita, mustarastas laulaa puussa, peipot lurittelee. Tämmöisessä paikassa on tosi kiva luonto kuvata ja etsiä erilaisia kohteita. Täällä on eläimiä, täällä on upeita maisemia, yksityiskohtia tai sitten voi kuvata tätä avaruutta, tätä laajuutta ja tämän kallion jylhyyttä. Tämmöinen paikka niin kuin pistää mielikuvituksen kyllä niin kuin elämää ja haastaa kuvaajaakin vähän hakemaan uusia tapoja katsoa maailmaa ympärille. No niin, nyt löytyi pieniä kiviäkin, kun täällä on niin isoja nämä kalliot, niin upeita yksityiskohtia tässä. Tällaiselle kivihörhölle niin kuin minä, niin nämä on tosi mielenkiintoisia aarteita. Vaikkakin ei hirveän arvokkaita rahassa mitattuna, mutta nämäkin kertoo omanlaista tarinaa tästä suuresta kalliosta. Ajoista kauan ennen meitä. Suomen luonnosta löytyy kyllä uskomattoman hienoja kiviä. Nämä yksityiskohdat, nämä värit ja sävyt, niin näissä on sitä jotain upeata luonnon omaa estetiikkaa. Tämä on Suomessa hienoa, että luonto on kaikkialla. Voitteko kuvitella, että nytkin me ollaan 7,5 kilometriä Helsingin rautatieasemalta. Tämä oli hauska kivien tutkimusretki. Lähdessäkin ensi kerralla mukaan. Kivikone.fi